Soitas nyt sillä lailla, niinku, kun keikallakin. Niinkö? No joo, aivan. Sen uskon. Joo, lauluja, sitten vaan. Jos katsotaan nyt... Tää mimmit nyt. Jabara ba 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 ru ku ru dum du dum tarara ba ba es Thank you.
tarvitsee tänne sitten. Soittakaa mun biisiä! Siinä, miten mä käytän sitä jalkaa sitten muuta, kun nyt kun mä katsoin, niin voit tuli ylös, niin olisit sitä jalan. En mä sit tarvitse jalkaa. Olemme Rice Rockissa Raision lukiolla ja tavoitin täältä yhden yhtyeen jäsenen Jarmo Hauttasen. Oletko tullut raittiusasioissa vai oletko tullut soittamaan? No sanotaan, että molemmissa, mutta pääpaino tietysti aina soittajalla soittamisessa. Sinut on kuultu myös tuolla Meriradiossa äänenä. Oletko vielä siellä töissä? No nyt on ollut aika paljon sellaisia kiireitä, että on ollut pakko vähän laistaa niistäkin hommista, mutta ehkä vielä jonakin päivänä sielläkin ehdin käymään jotain tekemässä. Miten sä olet jahkautunut näihin musiikkihommiin? No oikeastaan mä oon pyörinyt koko pienen ikäni tämän musiikin parissa. Se alkoi ihan siitä 15-vuotiaana ja siitä eteenpäin sitten aina ollut kitara kainalossa. Se on sellainen vähän pakko mieleen, ei sitä osaa olla soittamatta eikä ilman musiikkia hetkeäkään. Voitko kertoa vähän historiaa tästä, että nyt soitat Pohjantähti-yhtyeessä, mutta onko aiempia bändejä takana? No ensimmäinen yhtye, semmoinen oikein vartioitettava yhtye oli tämä Korroosio, missä mä soitin, tai olin laulajana siinä. Ja tässä nykyisessä bändissäkin on 2-3 muusikkoa just tältä Korroosio-ajalta. Se oli silloin joskus 70-luvun loppupuolella me soitettiin porukoissa silloin. Oli kova into soittaa ja perustettiin silloin tietysti bändi. Ja siinä oli sitten semmoista meininkiä muutama vuosi ja se on sitten jatkunut. Enemmän tai vähemmän vakavana tämä musiikkiharrastus tässä. Minkä tyyppistä musiikkia Pohjantähti-yhtyeessä soitit? Se on, sanotaan, että se on sellaista hieman pop-voittoista rockia. Sitä on vähän vaikea sanoa itse, että miltä se, mihin se pitäisi sitten laskea. Se on suomenkielistä musiikkia kuitenkin, koska mä tykkään esittää kappaleet suomeksi niin, että yleisökin ymmärtää, mistä sanotaan. Tästä illasta kysyn, mitä tiedät, mitä on teemana ja mitä täällä tapahtuu? No raittiusasioistahan täällä puhutaan, mikä tietysti on ihan hyvä asia, eikä niistä asioista koskaan puhuta liikaa mun mielestä. Että nimenomaan nuorillehan tuota raittiusvalistusta on annettava, koska ne kuitenkin ennemmin tai myöhemmin törmäävät näihin asioihin, että ei tieto koskaan pahasta ole. Jarmo Hauttanen, oletko itse raisiolainen? Kyllä. Paljasjalkainen raisiolainen. No, likimain voi sanoa näin. Toivotan sinulle hyvää illanjatkoa ja kiitos haastattelusta. Kiitos ja mä toivotan myös kaikille, jotka tähän tilaisuuteen tulee osallistumaan, niin erittäin hauskaa iltaa ja tsemppiä. Visio Rice Rock illasta tavoitimme myös laulusolisti Matti Inkisen. Missä yhteydessä laula? Matti Inkinen ja Raisio Kids. Sitten mä oon juontajana. Myös juontajana tässä illassa. Minkälaista alkuinformaatiota olet saanut illasta? No enpä oikeastaan mitään. Näin on osa aika tuttuja kavereita. Tuollahan Raision bändit etupäässä, niin Raision Vaisaarenmäen pommisuojassa harjoittelevat. Teemana on ilmeisimmin raittius. No tähän iltaan jo on kytketty sitä, että kun tämä on nuorisotoimi järjestää, niin Aarni on Timppa, tämä opettaja, niin hänhän on tehnyt semmoista projektia raittiustuu hyväksi, niin Rice Rock on nyt tavallaan nivottu siihen. Onko tämä Rice Rock jo perinne? Olihan, tällä nimellä joskus ammoin jo. Onko siitä 12 vuotta vai mitä oli ensin? 79 oli eka. Siitä on enemmänkin aikaa sitten jo, 15 vuotta. Onko se aina ollut tällä sisätiloissa? Ei, Mahittulan nuorisotalon pihalla oli eka ja monta vuotta oltiinkin pihalla ja oli aika suurellista meininkiä, mutta sitten soittaminen on välillä hiipunut. Ei ole niin paljon näitä orkestereja riittänyt. Nyt ehkä sitten on taas tullut uudet miehet tilalle. Nyt nuoria miehiä riittääkin taas. Nyt näytti olla helppo järjestää. Jos ensi kesän vetäisikin ulkotiloihin, niin ainakin esiintyjiä piisaisi. Miten kaupunki on suhtautunut ja miten kaupunki on ollut mukana tässä toiminnassa? Kyllä Raision kaupunki on aika todella esimerkillinen kaupunki. Turkulaiset bändit aikanaan niin kovin mieluusti niin hyväksyi joukkoonsa raisiolaisen soittajan, kun se oli tietoinen siitä, että sit sai harjoituspaikan Raisiosta.
Kiitos Matti haastattelusta. Nuorisotyöntekijä Timo Aarnio, olet järjestämässä tällaista Raisirock-tapahtumaa yhdessä Matti Inkisen kanssa. Mistä tällaisessa tapahtumassa on oikein kysymys? No, tämä lähti homma alkuun viime vuonna keväällä, kun meillä on yläasteen musiikkiluokassa on joka ilta 4 jälkeen. Musiikki, kova rokki soi siellä ja pojat treenailee. Ja mä menin kerran ihmettelemään, mitä te täällä teette, kun nuorisotoimilla on pommarikin, missä voi harjoitella. Ja pojat vastasivat, että ei sinne kehtaa mennä. No miksei, no kun siellä on nämä vanhat parrat, reenailee. Ja mä sitten älkää tommosia höpöttäkö, että toki sinne kehtaa mennä. Ja sit mä sattumoisin, olin Inkisen kanssa tekemisissä jonkun asian takia ja sanoin, että voisi tulla käymään koululla. Että mä pyydän pojat kasaan, että pidetään pieni palaveri, että jos he innostuisi aiheesta. Että vähän kynnys matalemmaksi. Palaveri pidettiin ja perustettiin tämmönen kesän ajan bändikoulu. Torstaisin 4 tuntia 5–9. Ja sitten niin lähti tämä koko homma niin käyntiin. Ja no nyt niitä bändejä on tuolla sitten jo mukana esiintymässä. Se on siis ohe sitten puhuttiin Raisrockista, että kun ennen oli Raisos hirveästi bändejä, ja sitten ne on kaikki hävinnyt mukamassa ja niin poispäin. Ja sitten totta kai mä sanoin sitten, että olisi kiva, kun joskus olisi vielä tämmöinen. Ja kun meillä on tarve järjestää nuorille, totta kai tapahtumia, nuoret on sen ansannut ihan varmasti Raisiossa. Niin se pikkuhiljaa kypsyi sitten, että okei, tuossa on tämä syyslomon viimeinen perjantai 4.11. Ja tässä nyt sitten mennään. Kohta se homma alkaa. Miten Raision kaupunki on tässä mukana? No, Raision kaupunki on tietysti nuorisotoimen osalta täysillä mukana. Eli meillä on kaikki nuorisotoimen työntekijät täällä järkkäreinä ja ovat järjestäneet tätä hommaa. Eli se on niinku, tää on niinku nuorisotoimen ja sit näiden bändien yhteistyö. Et bändit tekee talkootöitä ja me tehdään sit niinku tätä oikeaa työtä, sanotaanko näin. Mihin pääpaino asettuu? No, pääpaino on tietysti, kun puhutaan Raisrockista, niin silloin puhutaan musiikista. Pääpaino on musiikissa, eli meillä on kaikki 8 bändiä on raisiolaisia. Jokainen hoitaa oman ohjelmaansa, heillä on 1,5 tuntia aikaa suurin piirtein esiintyy. Sitten sinne väliin tulee se toinen punainen lanka, eli musiikin lisäksi niin meillä on myöskin alkoholivalistusta. Eli tämä on yksi tapa mun mielestä tehdä erityisnuorisotyötä Raisiossa. Miksei ihan tavallista nuorisotyötäkin, eli me annetaan alkoholivalistusta, ei tuputtamalla mistään maksoin tai kaivojen tuhoutumisesta, vaan ihan käytännön tilanteesta, että miten niistä selvitään pienemmin naarmuin, että sen kaljan ja viinan kanssa niin myöskin voi tulla toimeen, ettei ole pakko aina hölmöillä, kun ollaan kännispäissä. Mainitsit termin erityisnuorisotyö. Miten muuten sitä teet? No, erityisnuorisotyötä tehdään, sanotaan, sitä tehdään koulussa hyvin paljon yläasteella, siellä milloin nuorille tulee ne ongelmat, eli se on ensinnäkin voitetaan niitä vaikeuksia, mitä koulussa tulee. Et silloin, kun kotona menee asiat vähän huonoa jamaa, eli vanhemmat on ymmärtämättömiä tai nuori on ymmärtämätön, niin se aiheuttaa koulun myöskin säpinää. Ja kyllä tärkeä asia on se, että nuoret jaksaa käydä yläasteen hyvin. Se on se lähtö, mistä lähdetään sitten eteenpäin jatkaa sitä elämää. Et jos meidän koulu ei mene hyvin, niin meidän myöskään sitten ei mene vapaa-aikana hyvin, koska se koulu aiheuttaa paljon paineita. Tämä on niinku se yksi lähtökohta. Me tehdään erityisnuorisotyötä, meillä on viikon iltaisin kerhoja, tiistaisin keskiviikkoisin pelaillaan sählyä ja tehdään sellaisia reissuja tietyn kohderyhmän kanssa ja niin poispäin. Mutta nyt tämä ilta on nimenomaan tarkoitettu yleishomma, eli tämmöinen ennaltaehkäisevä valistava työ. Eli täällä ei kaikki ole suinkaan mitään erityisnuoria, vaan täällä on vain raisilaisia nuoria. Euroopassa tilastoissa Suomi on johtavana maana muun muassa nuorten tupakan poltossa. Miten nämä alkoholi- ja huumeasiat? Se on vakava asia Raisiossa ja mä sanon näin, että okei, mä en ole kohdannut yhtä huumeiden käyttäjää vielä. Nähnyt tietysti ja tiedän, että joka viikonloppu nuoret juo kauheasti alkoholia. Ja se alkoholi aiheuttaa jo niin paljon ongelmia, että vaikka me nuorten huumeiden käytöstä puhuttaisiin yhtään, että keskityttäisiin vain alkoholin käyttöön, joka on mun mielestä yksi askel kohti huumeita, niin meillä riittäisi ihan tarpeeksi töitä siinäkin. Että en halua missään tapauksessa maalata liian realistista kuvaa tai sellaista kuvaa, että nyt Raisiossakin on kauhean huumepuumi, mutta totta kai vanhempien pitäisi olla kotona tosi tarkkana ja katsoa se oma lääkekaappi ensimmäiseksi. Että onko siellä kaikki tallella, mitä se pitäisikin olla. Että kyllä sanotaan näin, että se vastuu täytyy lähteä vanhemmista. Ja he ottakoon ensin sen
tehköön parhaansa, jotta me saadaan tämmöinen huumehomma kokonaan alkuun ja tyydytetty Raisios esimerkiksi. Tuossa eteisessä kun tulimme, niin näin olut ja viinikalustoa, mitä tämä esittelypöytä sitten tarkoittaa? No se on, me tehdään tätä iltaa, A-klinikka haluaa olla mukana tässä työssä, tietysti täällä on muitakin järjestöjä, järjestysmiehinä ja sitten on SPR huolehtimassa näistä, jotka ei vielä hallita sitä alkoholin käyttöä. A-klinikka esittelee omaa toimintaansa nimenomaan niin, että miten nuoret voisivat hyötyä siitä heidän palveluistaan, tai myöskin antaa ihan informaatio, että miten sen alkoholin kanssa sit voi pärjätä, koska he kyllä tasan tarkkaan tietää, mitä jos ei sen kanssa pärjää, niin mitä se aiheuttaa. Ja heillä on hyviä ideoita ja selkeitä tämmöisiä opetusmonisteita ja esimerkkejä, että miten nuoret niin kuin pärjäisi alkoholin kanssa. Ja he on nyt lähtenyt mukaan kanssa tähän hommaan. Ja toivottavasti jatkossakin niin me saadaan nuorisotoimia A-klinikka esimerkiksi, niin saadaan paljon hyvää Raisiosaikaa. Että meillä on tarkoitus tulla esiin kyllä tämän talven ja ensi kevään aikana voimakkaasti Raisios nimenomaan nuorten ja alkoholin osalta. Timo Arnio, tunnetko joskus olevasi tällainen yksinäinen puurtaja vai onko porukat mukana sun kanssa tekemässä tätä työtä? No sanotaan näin, että kyllä jos olisi sellainen olo, että olisi yksinäinen puurtaja, niin ei tämmöisiä juttuja rupeaisi ollenkaan miettimään tätä asiaa. Kyse on se tieto aina siitä, että kun joku tämmöinen ajatus tulee, niin jos ei se nyt ihan mahdoton ole, niin kyllä porukat on innolla mukana ja ainakin nuorisotoimen puolella niin työntekijät on ehdottomasti heti, että okei, että katsotaan ensin, että voidaanko se järjestää, mitä tehdään ja sitten vasta, että jos tulee ylipääsemättömiä esteitä, niin sitten vasta hylätään se ajatus, että ei missään tapauksessa etukäteen löydä lyttyä mitään. Ja nyt tänäänkin meillä on yli 30 järjestysmiestä täällä mukana, eli meillä on paljon aikuisia, niin on se osoitus siitä, että meillä on innokasta väkeä tekemään nuorten kanssa työtä, eli ei missään tapauksessa tarvitse olla yksi. Mikäs olisi tämmöinen television katsojille sanomasi? No mä oikeastaan haluaisin sanoa sillä tavalla, että kun Raision kaupunkikin satsaa aika, mun mielestäni kumminkin aika paljon nuorten hyväksi. Toki sitä satsausta ei koskaan tule liikaa, että se on ihan varma asia, eikä nuorilla ole varaa odottaa parempia aikoja. Niin mä kumminkin sanoisin, että kodit, että jos on ongelmia ja jos on vaikeuksia nuorten kanssa, niin ne, jotka ajattelee, että vaan heillä on vaikeuksia nuorten kanssa, omien lasten kanssa, niin siinä on kyllä väärässä. Että meillä on 8500 oppilasta yläasteella esimerkiksi, jonka mä tunnen, koska mä oon siellä opettajana, niin siellä on myöskin 8500 kotia, jossa on jonkunnäköisiä ongelmia kaikilla. Jollakin ne on isompia, jollakin se liittyy vaan, että meneekö maitot jollekin jääkaappiin ja siitä saadaan sotaa aikaiseksi. Joillakin se on alkoholin käyttö. Mutta semmoinen ajatusmaailma, että vaan yksinään olisi sen oman ongelmansa kanssa ja vaan mun lapset on huonoja ja niillä on vaan ongelmia, niin se on niin kannattaa unohtaa ja lähteä rohkeasti sieltä vierestä hakemaan sitä apua. Et siellä varmasti naapurista löytyy ihan samanlaisia asioita miettiviä vanhempia, jotka haluaisi myöskin tukea. Et jos mä oikein joululahjan saisin toivoa, niin mä toivoisin näin, että sit kun Raisiossa järjestetään tämmöinen vanhemmille keskustelutilaisuus raisiolaisista nuorista ja nuorten tilanteesta Raisiossa, niin silloin olisi sitten se paikka, johon kutsu tulee, niin olisi täynnä vanhempia huoltajia keskustelemassa ja esittämässä mielipiteitä ja me saataisiin myöskin tuoda informaatiota, että miltä se näyttää kentältä päin. Tämä nuorten tilanne tällä hetkellä niin kuin työntekijän silmin, eikä nimenomaan vanhempana, vaan nimenomaan työntekijänä. Olet tämmöinen kiireinen mies, niin miten raisiolaiset vanhemmat saa sinut kiinni tai sinun yhteyttä? No nuorisotoimesta saa, mutta saa arkisin ja sitten tietysti saa koulusta, että yläasteelle kun soittaa, niin sieltä tietysti sit saa kiinni ja mikäli sitten on niin viitelijä, että kaivaa kotinumeron esiin, niin koti voi aina toki soittaa. Et tällä hetkellä tämä mun erityisnuorisotyö jatkuu vuoteen 1996 loppuun asti ja olen mä sen asian sillä tavalla päättänyt, että siihen asti ainakin vanhemmat saa soittaa mulle kotiin milloin tahansa. Et silloin kun on asiaa, niin jos vaan kiinnittäytyy saada, niin sen kun soittaa. Et siihen asti ainakin haluaisin olla käytettävissä niin paljon kuin mahdollista. Kiitos Timo Aarnio ja nyt siirrymme seuraamaan tuonne saliin illan tapahtumia. Kiitos.
Rise Rockista tavoitimme myös ensiapuryhmästä Jarmo Koskisen ja Anneli Uskalin. Onko yleistä, että näissä tapahtumissa on ensiapuryhmä mukana? No, minusta nyt ne on niin kuin alkanut lisääntyä, että toivottavasti ihmiset tajuavat sen, että tämmöinen ryhmäkin on olemassa Raisiossakin. Aika vähäistä se on ollut vielä, mutta lisääntymään päin. Jarmo Koskinen, oletko itse ollut kauan tässä työssä mukaan? Muutaman vuoden mä olen ollut tässä aktiivisena. Aina mä olen ollut kiinnostunut ensiavusta. Minkä tyyppistä muuta työtä teette, kun tapahtumissa mukana oleminen? Siis SPR:n osalta. No, mehän käymme leirejä ja koulutamme nuoria ja harjoittelemme joka toinen tiistai. Anneli Uskali, olet myös lähtenyt mukaan tähän iltaan ja SPR:n puitteissa. Oletko kauan toiminut SPR:ssä? Olen toiminut Raision SPR:ssä yli 10 vuotta. Vähän niin kuin välillä on ollut nolla linjaa ja välillä vähän aktiivimmin ja nyt taas on tämmöinen aktiivimpi kausi menossa Raision osastolla. Onko teitä iso porukka tässä mukana? Meitä tässä ensiaputoiminnassa on tällä hetkellä sanotaan semmoinen lähemmäs 20 aktiivia. Mikäpä on sinun ennusteesi tältä illalta, mitä olette tekemään? Toivottavasti ei paljon jouduta tekemään, mutta ehkä jotain pieniä paikkaamisia tulee. Montako teitä on täällä tänä iltana toiminnassa? Meitä on 6 tänään täällä. Jarmo Koskinen, mitkä on tulevaisuuden näkymät SPR-osastolla Raisiossa? No, mitä nyt ainakin nuoriin katsoo, niin se on vilkastumaan päin minusta. Koko ajan innostuneempaa sakkia. Kiitos. Mitä olet saanut irti tällaisesta toiminnasta, kun olet mukana? No, siitä saa hyvän mielen, kun pystyy auttamaan toisia ihmisiä. Sama kysymys. Leena vastasi niin hyvin, ettei paremmin voi. Ja meillä on Raision yhtymässä erittäin hyvä ryhmä, että meillä on suorastaan jopa hauskaa näiden vakavia asioiden kanssa. Samoin, miksi olet mukana tällaisessa toiminnassa? No, tämä oli aika täydentävä tämä kahden kysymys, mutta ihan mielenkiinnosta ja siitä, että se on hyvä harrastus. Sieltä miespuolinen henkilö vielä, niin miksi olet lähtenyt mukaan SPR:n toimintaan? No, sama mitä ne edellisetkin vastaukset, eli haluaa auttaa ja sitten tässä tulee myöskin tämä ryhmähenki, että on porukka, mikä tekee saman hiilen puhalta. Kiitos. Tervetimme myös Rise Rock-illasta Ari Nevalaisen ja aionpa häneltä kysyä, että lähditkö kurkistamaan nuorisotyötä? Joo, tää on mielenkiintoista nähdä, mitä tän ikäinen nuoriso nykyään tekee. Et siitä on kuitenkin aika mitä itse olet täällä pyörinyt. Ja meteli on kyllä koventunut siitä vielä, mitä omana aikana oli. Mut yllättävän vähän on porukkaa. Et onko väki kuitenkin Turun Hansakorttelissa. Ja toivotaan, että tämmöinen raisiolainenkin tapahtuma vetäisi yleisöön. Minkälaista ennakkoinfoa olet saanut tästä? No, mä olen saanut aika hyvää ennakkoinfoa. Mä seuraan tätä nuorisoelämää aika hyvin ja pyrin sitä kyllä myös seuraamaan ihan tämmöisesti konkreettisesti. Millaisessa tehtävässä olet kaupungin organisaatiossa? No, mä olen kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen, että kuuluu tämän tyyppisen tehtäviin sit myös, että seuraa ihan paikan päällä, mitä tapahtuu. Ja kiitän. Tätä Rise Rockin ala-aulasta tavoitimme tämmöisen Raision A-klinikan infopisteen, missä Teija Hämäläinen on esittelemässä asioita ja hänellä on tässä annoksia, jotka on jaettu eri aineista, sanoisiko tasaan. Mitä nämä merkitsevät? Tässä voi nuoriso katsoa, että paljonko voi kaljaa juoda tai paljonko voi juoda, että meissä koskenkorva, että saa saman verran alkoholia
niitä voi niinku verrata keskenään. Et meidän tarkoituksena on olla tässä näyttämässä, että voi fiksustikin ottaa, että niinku ainut tarkoitus ei ole se, että ei muista mitään enää seuraavana päivänä. Kuitenkin tiedetään, että moni kokeilee ja varmaan jokainen nuoresta kokeilee ja se on ihan ymmärrettävää, koska sen tekisi sitten jollessa teen nuorena. Mutta toivotaan, että et he niinku saisivat tässä semmoista tietoa, että paljonko voi juoda esimerkiksi. Ja sen, että et kun niitä siipiä tosiaan kokeillaan, niin ettei ne katkeisi vielä kovin nuorena. Onko tässä käynyt kiinnostuneita kysymässä näistä asioista? Oikein moni. Itse asiassa tästä ohi ei varmaan kukaan mene ilman, että tulee katsomaan. Moni on luullut, että tässä olisi tämmöinen tarjoilupiste. Mä olenkin tarjonnut tuosta koskenkorvapullosta. Siitä saa hyvää vettä, mikä on ihan suoraan varmaan Raision vesilaitokselta tullut. Ei kovin pettyneitä kyllä ollut kukaan. Millaisissa tilaisuuksissa A-klinikka on mukana informoimassa näistä asioista? Aina vaan varmaan kun pyydetään. Tämä on niinku semmoista ennaltaehkäisevää työtä ainakin ja se, että me halutaan niinku tulla tunnetuksi. Sieltä saa monenlaista apua loppujen lopuksi. Et se on meidän tietenkin tämän yhden illan tavoite, että hiukan tunnettaisiin, mistä on kysymys. Minkälaista toimintaa A-klinikalla muuten on? Mitä siellä viikoittain tapahtuu ja kuinka paljon itse olet mukana siinä? No, mä olen osan viikosta, mä oon sairaanhoitaja. Ja olen osan viikosta terveyskeskuksen vuodeosastolla. Sitten siellä työskentelee psykologi ja sosiaaliterapeutti myöskin tällä hetkellä. Et he lähinnä niin kun antaa sitä terapiaa ja mä olen siellä sitten lääkehoidon merkeissä. Ja lääkäri on kerran viikossa. Kiitos Teija Hämäläinen. Voisitteko kertoa, ketä olette? Pekka Närhinen ja Raisio Sity. Ja Mirko Lasaru, sama paikka. Mikäs teidät veti tänä iltana tänne Raisrockiin ja Raision lukiolle? No, tää on nyt aika mones Raisrockki mulla. Et se on ihan hauskaa. Sama esiintyistäkin osa näkyy olevan samoin kuin oli 80 jo. Siinä mielessä ihan hauskaa. No, mä en oikein ennen ollut kyllä itse täällä, mutta pyydettiin vakseja, niin mä tulin sitten. Mitä tämä tuo ajatuksia mieleen, kun täällä on tällaista valistustyötä myös joukossa? No, musta se on siinä mielessä ihan hyvä, että niitä on täälläkin esillä, koska kyllä niitä varmaan tuo ulkopuolellakin on esillä. Et ihan siinä mielessä fiksu, että kerrotaan vähän muutakin kuin se, että ei saa. No, onhan tämä ihan hienoa, mutta mä en oikein henkilökohtaisesti en usko, että kukaan tulee kiinnostumaan ja tutkiskelemaan näitä. Onhan sitä ihan kiva, että joku edes viitti yrittää. Tunnetteko Timo Aarnio ja oletteko hänen kanssaan ollut tekemisissä järjestämässä tätä tai jotain vastaavaa? Mä en ole ollut. No, mä tunnen Aarnio, Timo, joskus se on ollut mun opettaja joskus kauan. En mä niinku silleen ollut tätä järjestämistä tekemään. Onko Timo aiemmin jutustellut sulle näistä nuorisoasioista ja erityisnuorisotyöstä tai? Ei silleen. Mä vaan tiedän, että hän on nuoriso-ohjaaja, mutta en mä ole koskaan hänen kanssa mitenkään tekemisissä. Mä tuun muita teitä. Tuleeko nämä Raisrock-tapahtumat jatkumaan Raisiossa? Toivottavasti. Ja onhan tämä nyt ainakin jatkunut tähän asti, niin miksi se nyt sitten loppuisi? Toivon mukaan. Kiitos. Yeah.
ensimmäisessä Raisrockissa vuonna 1979. Thank you, sir. Eli nyt nuori pari Timo ja Teija seikkailee jossain tässä etualalla, että olkaa tarkkana. Tässä näköisessä kuvassa siis illan mittaan selviää, miten Timon ja Teijan kohtalo tulee olemaan kaikki on yössä. Mennään vaan, mutta voit sä juoda tuon kaljaa tosiaan tuohon malliin, kun ei mulla enää tää kuin pari pulloa ja sä oot vetänyt jo 4 pulloa, hei. Mitä sä oikein meinaat? Mulla tää yksi on riittänyt kohta tunnin ja sä juot nää kaikki vai? Ei se kato, mulla on täällä vinkkua vielä, jos loppuu kesken. Ei, mä just tarkoitan sitä, että onko sitä järkeä vetää noin paljon tätä kaljaa tai viinaa tai mitä tahansa. Sä et tiedä, mulla oli niin rankkaa koulussa. Joo. Vittu sitä opettajaa, että mä voisin, kun jos se nyt kävelis tässä näin, niin mä vetäis sitä pullolla päähän. Ai jaa, no jos se juomalla ratkes tää homma, niin mä annan sulle lisää kaljaa sitten. Luulet sä tosiaan, että se opettaja muuttaa käyttäytymistä sillä, että sä vedät tää kaljaa koulun kentälle. Kato, tosta toi pää on. Siitä pilata hyvää iltaa puhumalla siitä. No, en mä pilaakaan, mutta mä vaan halusin muistuttaa. Miks et itse juo? Hei, mulla on matsi huomenna. Mä en halua mokata sitä matsi huomenna. Me on jätkien kanssa sovittu. Me meni 2 vuotta. Ja me saatiin pidetty niin, että kaikki tietää, että kun seuraavana iltana on peli tai päivänä on peli, edellisiin tai ei juoda mitään. 2 kaljaa korkeintaan. Mä tuun kattoo sitä peliä. Tuu vaan. Mut et kyllä tota vauhtia tuu kattoo yhtään mitään, ettei sitä Rise Rockia mä luulen niin. Tuu taas pullo tyhjä, voi estää sun kanssa. Onks sulla vielä? No, on mun tässä vielä 1 pullo oli. Tää on kyllä hirvittävä juoma. Et sä tollanen ollut, kun ettei seurustele. Et sä oikein, saat yrität tolla hei. Mulla on hyvä viinapää. Sulla on hyvä viinapää, ei se tarkoita sitä, että sä juot kaikki mun kaljat ja... Olen mäkin kyllä aika hölmö oikeastaan, kun mä tyrkytän tätä kaljaa koko ajan, mutta en mä missä tapauksessa halus, että likkakaveri rupes mun kanssa tästä asiasta risaamaan. Sä oot kyllä ihana. Mä kiva, kun sä ymmärrät. Pusi. Hei Ape, otetaanko tää vinkku välillä? Toi on vähän niin kuin maistuu pullulle. Ei viitti ottaa viini, kato. Se menee... Se tota noin... Anna, mä haistan. Avaa. Kato, kun... Jos olisi vaan kaljaa pelkästään ja... Ei sitäkään liian paljon, niin sä ehkä pystyt tämän illan tolpilla. Älä nyt saarnaa, anna sitä. Mut kun sä oot nyt, kato, nyt täällä on 1 pullo enää tässä kassipuhaa, jos sä nyt tämänkin vielä kittaat ja sit suotet viiniä, niin mä ihan varma voisin melkein löydä veto, että ennen kuin kello on 10, niin sä oot silti tuo ja oksetet pitkin nurkkiin. Ja minäkö rupesit sua kantaa hähtiä? Onks nyt taas mun tehtäväni? Älä saarna, mä sanon jo sulle, minkä takia mun on nyt juotava. No. Se paitsi Jaana pitäisi olla täällä, jossa Jaanalla on kossua. Jaanalla on taas niin. Mitä on, sillä voi olla vaikka mitä kiljua siellä taas. Sitä Jaanan pulssit ainakaan ei ole yhtään mitään. Sen isoveli tekee keittelee kotona mitä tykkää ja mä en ainakaan halua, että mä rupes... Ai siinä Okay. Sä oot jo. Älä välitä tosta, se on vähän happamella päällä. Silloin huomenna peliä, se ei voi ottaa kaljaa, mutta mä voin. Et säkään voi mitään juoda enempää. Onks sulla mitään? Mä kuulin koulussa vaan. Me mennään Memmulua sen takia, että tää on meidän koru. Onko Memmulla synttäri? No, mitä Memmu täyttää? Memmu täyttää 16. 16? Mm. Ai te mennään, että vetää viinaa, niin kuin, onko te jokaisella oma pullo vai? Ei, tää on meidän yhteyden. Ilmauskaa! Ai jaa! Se on kyllä sit ihan kohtuullinen määrä, että 5 pekkaa ton vajaa pullollisen kossun verran, se on ihan toivon. Et sä tota yhtään, muistakin. Muistakin, siitä ei oteta.
Oletteko te tulossa Raisokkiin? Ollaan tulossa. Me lähdetään tästä ihan kohta. Mä vaan otan nämä pullot mukaan, koska ei ole mitään järkeä rikkoneet tähän näin tai antaa kenellekään mulkkaan. Anna mä heitän yhden tuon opettajan huoneen lähes. Anna mä heitän yhden vaan. No heitä sitten, jos se sua auttaa. Mieti vähän, kuka siitä tuo... Teija, mieti pikkasen, kuka siitä tää Suomen pyöräinen ohjaa menee kumipuhki. Sä oot kyllä varsinainen ilonpilaaja. Älä liitti aina. Hei, mä tiedän. Joo, okei. Okay. Mä olin samanlainen pari vuotta sitten vielä. Nyt mä oon ehkä pikkasen saakka paremmin. Lähetään sinne Lukionmäkeen menemään. Mä menen vissiin memmun kautta ensin. Messä memmun kautta ja mä pidän tässä sun viiniskin vielä. Joo. Moi. On se kiva, että sulla on hauskaa. Kato nyt se. Hei, ovesta ei kauden ohi. Ola.
Get it up, get it up, get it up, get it up.
jos aikataulussa pysytään, niin puolelta, eli tos, kun kunnon ihmiset katsoo iltauutisia, niin te pääsette katsomaan Jane Fleshia. Hei. Joo, siellä se Teija ja Timo on matkalla tänne Raision lukion Raisrockiin, niin kun ne äsken huomasitte, niin siinä on muutama sellainen asia, joka kannattaa vähän vanhempienkin pistää mieleen, varsinkin teidän nuorempien. Elikkä ensimmäinen oli totta kai se, että kun Teija sitä kaljaa juo neljännen pullon jälkeen, voisi väittää, että ei enää jano voi olla, vaan sitä täytyy vaan juoda niin kauan kuin viinaa riittää. Ja ihan varma tosiasia on myöskin se, että yksikään opettaja esimerkiksi yläasteella tai lukioista tai missä tahansa, mikään ihminen ei muutu, että se toinen, joka kokee vääryyttä, niin vetää viinaa pään täyteen ja rupeaa sitten sen jälkeen pärräämään. Eli ainoa vaihtoehto siihen ratkaisuun olisi se, että uskaltaisi mennä puhumaan tämän henkilön kanssa mieluummin asiallisesti selvinpäin, eikä huutaa ja räyhään kännispäitä. Eli tämä on yksi hyvä esimerkki. Katsotaan illan aikana, miten Timon ja Teijan tässä hommassa käy. Me tullaan puolen tunnin päästä, tai Timo ja Teija tulee puolen tunnin päästä tänne lukioon, ja sitten nähdään, kuinka tämä homma menee. Sulla on vielä jotain asiaa myös. Teijalla tuntuu olevan tosiaan kovin hyvä viinapää. Valitettavan usein se tarkoittaa kyllä sitä, että aika moni muu asia onkin sitäkin huonommassa kunnossa. Viinapäähän paranee kyllä todellakin juomalla, mutta ei sillä murheita paranneta. Siitä voi tulla yksi murhe muiden joukkoon ja ehkä se voi olla niistä kaikista pahin sitten. Se, että muutkin juo, niin sehän nyt on ilman muuta selvä. En tiedä, onko se sitten hyvä syy kans juoda. Et toivottavasti ihmiset juo sen takia, tai siten, että hauskuus säilyy kuitenkin. Eli se oman rajan tietäminen. Et missä tapauksessa ei oleteta, että täällä on kaikki ovat selviinpäin. Ei se niinku... Ei me niin tyhmi olla, että me luultais sitä. Mutta kun niitä siipiä on pakko kokeilla, niin jos ne ei ihan katkeisi kuitenkaan. Katsotaan, miten ämmä ja äijän käy.
chase by a sky. Nothing to the success. Non-existing way. Move on, bring the wind. Why take it from him? Last time to try again. Another day to live. What the soul when it's over. Thank you.
Kiitämme kovasti. Siirrymme vokaaliosuuksiin. Älkää pelätty, ei laula yksin. Ilo, kunnia pyytää lavalle neiti Mari Louhe. Aplodeja, kiitos. Nini Martikainen. Edustettuna kaupungetta Helsinki ja Tampere. Palikka luovuttaa palikat palikalle. Mitä tapahtuu? Katsokaa tarkkaan. Hänellä on jo. Tämä kappale nimeltään Pienet pojat. Kaikki nämä onnettomat rakkaustarinat, joissa mies aina ruikuttaa. Jos sellainen tietovisa joskus järjestetään, tämä biisi voisi olla tunnusmelodia. Pähkinäpolku. Synkkä on yö, kuljen tietä yksin läpi. Sadepisarat tanssivat maan. Tahdoin ankkuroitua sinun sydämeesi. Moi Emmi,
kuulevat vain yön hiljaisuuden kuulen. Suljen silmät, tahdon kulkea unien maahan. Tahdon kulkea ja nukahtaa sinuun. Sykä on yö, kylmät valot kaupungin. Koetan nukahtaa. Pelko mun unelmani peittää. Taas suljen silmään ja pidetän kyyneen. Ja kun poskeni kosuu, lausun taas sinun nimeäsi. Suljen silmään. Mika Jokinen.
ketä muita meitä on? Hyvä kysymys. Mies, jolla riittää 4 kieltä. Tero Ovaska! Iso käsi, iso käsi, iso käsi. Täällä. Mies, jonka juuret juontavat Raisio. Nykyään Tampere. Hyvä! Raisio, yes. Jarkko Mäntylä, Jaska! Tää on vanha teemme. Katsokaa, mitä tapahtuu. Seuraavaksi... Haitari. Huilu. Vesa Kankaanpää! Viimeisimpänä, vaan ei. Vähäisimpänä! Mies vastusta, joka on rikkonut pojat kaikki teidän nopeusennätykset Tinnun hommissa! Mies! Mastu Vanheinen! Mikä Tsukinen! Mika Jokinen! Poskiset, pikkutytöt, lumilinnoja rakentaa. Lumiutut, rumpalit ja solistit pullojat myös kesäunestaan herätä saa. Ja vaimoihmisetkin sulaa! Soitamme itänpuoleisen balladin. Tässä vaiheessa iltaa haluamme muistaa eräitä ihmisiä. Haluamme onnitella paria, joka on ollut pitkään yhdessä. Ovat olleet sen erittäin kauniisti avioliitossa. Vävypoikieni vanhemmat, Olli-Pekka ja Marjo Metsälä, hyvää hääpäivää. Tämä laulu nimeltään Tämän yön. Tämä
Tämän yön tahdon elää tunteella. Tämän yön tahdon pitää lähellä. Tämän yön tunteet tahdon siirtää huomiseen. Ja elää ne aina uudelleen. Kiitos paljon. Hyvää jatkoa, Raisio. Tässä kohtaa taas, kun bändi tulee, tai uusi bändi tulee lavalle, niin meidän piti ensin he kertoa teille, että mitä se viina aiheuttaa, sit kun sitä liikaa juodaan. Mutta mä luulen, että ne, jotka tähdet on salissa ja käy jossain kohtaa ulkona tai lähtee täältä ulos, niin menkää he silmät auki. Varsinkin tämä nuorempi väestökä tähtikä pystyy tämmösen hienon asiallisen suoritukseen, niin menkää silmät täällä ja katsokaa ympärillemme. Ja vähän vanhemmat voisi levittää sanaa sitten eteenpäin, että jotain muutakin tässä tehdä kuin... Tai vanhemmat vois vähän enempi katsoa omien lastes perään, mitä tuo nyt tähtikä tapahtuu. Se on suurin piirtein aika ikävän näköistä. Elikkä voisin melkein väittää näin, että jos meistä on 2,5 täällä, niin siellä on 40 semmoista, jotka ei ole päässyt tänne asti nauttimaan tästä muuten tosi mukavasta ja kivasta illasta. Ja sen verran, että toki lavan eteen saa tulla jammailemaan, mutta tähän pitäisi jättää semmoinen väli, että nämä piuhat pysyvät rauhassa. Että ei tehdä semmoisia logia, että tämä tekniikka täällä rupeaa vettämään sen takia. Elikkä se homma, että kyllä se hämärästä saa tulla vähän lähemmäs, jos vaan rohkeutta riittää. Eli näin Timo ja Teijahan jatkoivat kulkua kotiin ja seuraavan kauan jälkeen mennään sitten siihen seuraavaan päivään, seuraavaan aamuun, mikä näillä muillakin on edessä huomen aamuna. Tuskin moni tässä alkoholin käyttö enää jatkaa huomen aamuna. Tänne kun on opettavat sen kyllä johonkin vähän kiinnostaa itsestä huomen aamuna. Elikkä tässä kohtaa tämä ja annetaan taas uudelle bändille puheenvuoron, mikäli teillä on nyt jotain asiaa. Oikein hyvää illanjatkoa kaikille teille, jotka olette vielä täällä salissa ja hyvää kuulostaa. Tarjollaisi hyvää puberteettilihaa täällä soittamassa, lähemmäs vaan katsomaan. Eli grape! Kokeillaan, miten se on virtoa. Musiikki.
Esitellä tästä. Ja esityksen jälkeen aulassa myytävänä hurjan hienoja Grape-maskotteja viidelle ensimmäiselle. Mutta mun lasit, okei, ota vaan mun lasit, en mä ois niitä halunnutkaan. Minkään eteenpäin seuraavaa sitten taas. Loppisellään, kyllä. Thank you.
Parissa sekunnissa esittelen bändin. Tuo mies tuossa iloisessa punaisessa koko vartalo kondomissaan on kukas muu kuin Riku Vaipio. Jumalauta, haet ne mun lasit sieltä. Ei niitä heitellä. No, hän heitti mun lasit, ei mitään. Ja täällä on sitten mies, jolla on selvästikin blues, koska hän on turpa kiinni, ette te Rikua halua. No niin, täällä on mies, jolla on blues. Hän on maalannut tänään kattoon ja se näkyy myös hänen hiuksistaan. Hän tehnyt myös aika monta meidän biiseistä, mutta ei siitä sen enempää. Rummuissa on arska, hän ette tunnettekin. Mutta menkäämme eteenpäin, seuraavaksi vähän hempeämpää. Ole hyvä, Petri. For a ride, I got to let you know. I took you for a ride. You have to know. A world is a dark place without you. You got to see my world. My world is a dark place without you. You got to come home. Ehkä hieman tähän illan aiheeseen liittyvä kappale. Ja tämä nimi on Selkäpulloon, eli Back to Bottle tai jotain sen tapasta. Ole hyvä, Petri, aloita. Hyvä, Petri.
Mitä? Onko sun sormet kipeät? He puhalla, Hartso, puhalla tota Rikke sormeen. Aika sinä ei saa... Ei saa puhalla mitä haluaa Rikke. No niin, seuraava kappale. Elytti eräs englantilainen bändi Liverpoolissa, niin kampasin tiuksensa näin. Ja heillä oli hassut lasi. Ja tämän biisin on Daydreamer.
Lukiossa, että sä tulet mukaan katsoa matsi, kun se alkaa ihan, kun sanoit, että mennään kohta lähteä, se on tunnin päästä peli jo. Näet sä mukaan? Älä nyt siihen ole sinä kumminkaan. Mä oon kauheen pahoilla, niin mä en todellakaan voi. No, mutta mennään nyt, kun sä lupasit tulla. Hyvä, sä nyt pystyt tulla, kun sulla ei ole niin tosi hyvä meno täällä. Mä en muista mitään. Okei, anna Ossi, sitten mä lähden. Mä tuun hakee sua illan joskus kuuden aikoihin ja lähetään sit kävelylle pikkasen jo. Siin menee hyvin tää lauantaipäivä sulla. Ja annetaan tämän teidän nyt levätä tos tämä ilta ja tällä kertaa kaikki päättyi sikäli onnellisesti, että ainoastaan tuli krapula tästä illasta. Voi olla, että kaikille ei pelkää krapula riitä huomisen aamuun, vaan joku voi joutu miettimään, että kun tuli lyöty paras kaveri taikka kukkaro hukassa tai muuta vastaavaa. Eli tässä on paljon mahdollisuuksia lopeta tämänkin illan aikana vielä niillä, joilla, jotka ei enää ole täydessä tajussa. Mutta pitemmittä höpinöitä me kiitetään teidän kanssa. Teidänkin sai pikkuhiljaa virkistyä tästä illasta ja päästetään seuraavaan bändiin vauhtiin. Kiitos. Mitkä on roolia? You just bust and destroy, fishing off a piracy. After you burn off a nation, so we have to scale. Loving forward, I am now. Yeah.
Elikkä tanssiorkesteri Pohjan tähdet ja näin se käy. Ja jotta täällä olisi muillakin hauskaa, on aika arpoa Pohjan tähtiorkesterin jäsenet. Ensin arpomusiikkia. Ja tänään bassoon tarttuu erittäin suosittu tähti vuosien takaa, Freddy! Ja tänään Pohjan tähtiyhtyeessä soittaa rumpuja mies suoraan Amerikasta, New Yorkista, Cliff Barnes! Cliff on tullut suoraan tänne lentokentälle. Ja nyt kysynkin häneltä, että miltä se New Yorkin elämä siellä lähtiessä tuntui? Jees. Hän kertoo, että New Yorkissa kaikki on hyvin suurta, kuten myös Venäjällä. Ja sitten kitaraosasto. Ensinnä tähtivieras suoraan Natalista, Lea Laveen! Ja toista kitaraa soittaa tänään meillä peräti duo. Suoraan Petäsmästä, duon nimi on Jaana ja Tiina. Ole hyvä! Ja sitten tämän illan solisti. Suoraan työllistämistuella. Ihalasta Kelan kautta Jarmo Pohjantähti Hautonen. Jee! Yeah! Hyvää yötä! Ollaan sitä oltu pahemmassakin paikassa. Miltäs näyttää? Huutakas jotain! Thank you.
tasan kaunis kipale. Spasiba! Hauska nähdä näin paljon harrastava yleisö täällä! Teemme seuraava kappale, kertoo kaikesta mitä haluan. Ottakaa huomioon muodikas trendikompi. Koskaan tuntenut niin, kuin olisit hiukan sekaisin. Et pysty syömään, et nukkumaan, et mistään otetta saa. Puhalsit savua silmiin mun, ja kun sut näen sekaistun, ja jäin yksin tunteisiin. Tunteisiin niin sekaatiin. Sen. Jota hymy, jota katse, jonka sinulta saan, saa minun loveen lankeamaan. Jos sinun saan, olen saanut mitä haluan. Jota hymy, jota katse, jonka sinulta saan, saa minun loveen lankeamaan. Jos sinun saan, olen saanut. Sokaistin ja jäin yksin.
hiukan lisää ääntäs, please. Seuraava kappale on omistettu Willie Nelsonille. En tiedä miksi, ehkä ei olekaan, mutta kuitenkin se on kantria. Sinun pihallesi paistaa aurinko aamusta iltaan. Ei minun pihalleni koskaan aurinko suostu paistamaan. Sinun pihasi on kaunis, on kukkia ja pensas aitaa. Minun pihalleni kaikki kulkukoirat tekee tarpeitaan. Tältä kaikelta kauan silmäni suljin. En sitä pitänyt, kunnes ohitseni kuljin. Kiitoksia, hyvä yleisö. Olemme päässeet siihen vaiheeseen, jossa housut putoaa.
kampaillaan, kun vieras kun sumaton se tekee tulohan. Autiossa huoneessani vaistoan sen, se tulee sisään vaikka oven lukitsen. Tämä seuraava kappale kehoittaa välttämään liiallista alkoholijuomien käyttöä. Älä ota sitä liikaa, tämä pienenä viinä meille. Sä voit lailla mehiläisen mun kassia pöytää. Vaan jos jäät kiinni, on pakko jotain selittää. Se niin helppoa on, kun kaikki sujuu kuin itsestään. Mut jos sä lasisi täydät, sun pitäis se myös tyhjentää. Sellainen pikajenkka, rakkauden töitä. Jotkut miehet hakee naista pesemään heidän pyykkiään. Jotkut miehet etsii naista, joka muistuttaa heidän äitiään. Jos sä kyllästynyt olet tähän tyyliin, niin kokeile. Luoksesi niin saavun täyttämään sinut lämmöllä. Ja kun aamu on tullut, et kaipaa häntä enää tullut.